onnettomuus. Isä! Mitä? Sattuiko? Ei minulla ole käynyt mitään. En halua katsoa! Apua! Mua sattuu ihan hirveesti! Apua, Isä, mä kuolen! Isä, mun silmät! Oi ei. Minun pitää soittaa heti sairaalaan. Missä traktorin ajaja? Onko hänelle käynyt mitään? Missä Lona on? Lona! Lona! Herää! Herää! Luna! Ei minulle kuule käynyt mitään. Tämä on minun syytäni. Miten niin? Kaikki kuolivat minun traktoriini. Tai no ei kaikki kuollut, mutta ehkä. Mitä heille kävi? Älä katso! Oi ei. Tämä on liian paha. No katso häntä. Ei. Silmäkin on lähtenyt hyvin. Äiti, oletko soittanut jo sinne hätäkeskukseen? Joo, ne ovat tulossa. Kuulitko sen kamalan perheonnettomuuden? Joo. Sieltä tuli äsken soitto. Minun täytyy lähteä ambulanssin mukaan, sillä olenhan vastaava sairaanhoitaja. Minäkin tulen. Selvä. Tuolla. Ei. Mitä täällä? Tämä näyttää pahalta. Niin näyttää Oi, tuokin. Oi. Mitä täällä on tapahtunut? Törmäsimme tuohon. Ja otetaan ne... Osataan. Auta. Tulkaa te muutkin. En halua katsoa siskoja. Tulkaa te muutkin tarkastukseen. Meidän on pakko tulla. Traktoriajaja, mitä sinä teet? On pakko jotenkin nostaa tämä minun traktorini, niin se maksaa yllättävän paljon. Tulkaa te mukaan. Voi ei Tule sinäkin. Joo. En halua. Pysyt siinä nyt. Minä jään nostamaan traktoriani. Lähdetään. Piipop. Ei halua! On pakko tulla. Nytten tulet. Iske! Tule vai... Onko hänellä mitään? Jos hän pelkää vähän lääkäriä. Odotas. Minä pelkään noita ja lääkäriä. Odota, minä haen apulääkäreitä paikalle, niin päästään helpommalla. Voiko hyvä? Tuletteko te apulääkärit hoitamaan tämän jutskan, koska tuolla on tosi kova ryysis? Totta kai. Me voimme ottaa nämä tosi loukkaantuneet. Selvä. Otat. Minä tarkastan muut. Joo. Tuletko sinä rouva tuonne minun tarkastukseeni? Minä haluan ensin. Hyvä on. Tänne päin. Minulle tuli ihan pikkuhava tuohon. Mennään ensin röntgenkuvaukseen. Hoidan häntä ja minä hoidan tätä. Tämä on kyllä paha. Tuletko sinä minun tarkastukseeni? Minä haluun! Ei minulle kyllä ehkä käynyt mitään. Niin, mutta meidän täytyy silti ottaa aivokuvat, jos sinulle tuli kuitenkin joku aivotärähdys. Odota sinä. Sinun pitää mennä lasten puolelle. No niin, mennään tänne päin. Voi kultaa. Kultaa, onko? Iskoja, isä. Ne menevät vain. Joltakin vuotaa velta. Se on ihan tosi pieni haava. Se menee heti pois. Minulla ei ole mitään. Mutta sattuuko sinua johonkin? Ei minua satu minnekään. Sinun pitää kuitenkin mennä vähän tarkastukseen. Mä haluun tonne latten. Joo, sä menet kohta. Me odotetaan vaan Minulla vuoroa. on nälkää. No, ostetaan jotain tästä. Mitä Porkkana. Syötkö sinä porkkanaa? Porkkana maksaa sitten 3,50. Onko se niin tuossa. kalli? 30 Kiitos. 000. Se on 3,50, ei edes. No niin, odotetaan tässä vuoroa. Eli selvä.
Niin, sinä kutsuit minut. Niin, eli sinä olet 24-vuotias, pitääkö paikkansa? Joo. Ja sukunimesi olikaan? Se oli Koivunen. Selvä, odotas. Ja etunimesi, oliko se Hanna? Joo. Selvä. Hanna Koivunen, katsotaan. Se ei löydy tästä näin listassa. Minä katson tästä toisesta. Selvä. Täällä se lukee Hanna Koivunen. Kyllä. Joo. Elikkä siis vuonna 28 tänne päin. Tuleeko se? Saako lapsi tulla mukaan? No, Minä menen yksin. kyllä mieluusti ei, koska siellä saattaa näkyä vähän epämiellyttävää lapsille. Joo. Niin kuin vertaa. valtiosta. No niin, elikkä sinä voit käydä tänne ylös. Ai anteeksi sitä. Ja minä... Sinulle pitää kyllä laittaa joku unipiikki, että sinun pitää vähän leikata. Noin. Au! No niin, mennään nyt mitaamaan tai punnitsemaan sinut, koska se on aika tärkeä osa tätä. Okei. Eli tänne päin. Sinä voit istua tuohon puntarille, niin katsotaan mikä paljon tehdä. Selvä, olet tasan 10 kiloa. Oi. Eikö minun pitäisi ottaa korua pois? No, en minä usko, että se paljon painaa. Joo, se on vain mitalli. Okei. Sitten mennään katsomaan, mitä mahastasi löytyy. Eli sinne päin, siihen. Sinun mahastasi löytyy kyllä kaikenlaista. Oi. Sinun täytyy nyt ruveta kyllä syömään terveellisemmin. Olen ehkä syönyt vähän huonosti nämä 2 viikkoa. No selvä. Määrään. Minä käyn hakemassa sinulle lääkkeen. Kestää pieni hetki. Joo. Kummassa se mahtoikaan olla? Täältä tämä. Täältä tämä. Kumman makuisesta lääkkeestä sinä pidät? Omenasta vai kirsikasta? Omenasta. Selvä. Eli siis tämä purkki. Joo. Siinä. Siinä voit mennä tonne odotushuoneeseen odottamaan. Voit hakea vaikka tuosta kahvilasta jotain, kun se on tuossa matkan varrella. Joo. Tahtoo jo sinne huoneeseen. Sinun vuorosi on ehkä ihan pian, mutta ostan kahvia nyt. Stop. Hei, otan kahvia. Joo, tässä olisi tuo. Se maksaa sitten 2 euroa. Joo, joo. Tossa. Meillä olisi nyt täällä tarjouksessa nämä koirien pikkuleivät, niin tahtoisit ostaa, ne ovat vain 50 senttiä kappale, eli euron nämä 2 kappaletta. Joo, kyllä minä tahtoisin. Selvä, se on siis euron. Joo. Ja tosi. Kiitos. Kiitos paljon. No niin, voit nyt nousta pois sieltä. Oi. Näkö voi olla vähän hankalaa, mutta siirrystä toista silmää, niin näet ihan hyvin. Oi, nyt näen. Selvä. Mutta se on vähän vaikeaa. Tule perässäni. Missä päin se punnitus oli? Eikö se ole tuolla? Joo, tuolla päin. No niin, voit käydä tuohon puntarille. Okei. Olet tasan 6 kiloa, se on ihan hyvä määrä. Joo, olen syönyt aika hyvin. Selvä. Määräämme sinulle nyt lääkkeen. Minä käyn hakemassa lääkkeitä. Tuossa on tuo lääke, mitä sinun pitää syödä päivittäin. Okei. Ja
Odotas vielä hetki, otan täältä toisen lääkkeen. No niin. Tässä on nyt tämä lääkkeesi. Sinä et varmaan hirveästi luistaa tykkää. En. Sinä joudut syömään tällaista lääkeluuta ja tällaisia omenanmakuisia lääkkeitä. Okei. Okay. Selvä. Eli tule sitten viikon päästä uudestaan, niin katsotaan tilannetta. Joo. Sitten seuraavaksi huoneeseen 6 Mia Koivunen. No niin, mene. Mia Koivunen tänne päin. Sinä voit tulla minun perässäni makaamaan sinne. No niin, ensimmäisenä katsotaan mitä mahastasi löytyy. Sinä olet syönyt kyllä ihan hyvin. No niin, voit tulla pois. Paino. Ai katsotaanko me paino? Joo. No sinä olet sen verran pieni, ettei sinun painosi... No, ajaa. Mennä sitten jos haluat. No niin. Sitten mennään ET-kuville, niin saadaan aivokäyräsi esiin. Tule tänne. Isi mukaan! Mitä nyt? Menemme ET-kuville. Niin Ei siinä pistetä tai tehdä mitään. Siinä vaan katsotaan. Kyllä siinä me täytyy laittaa puudute. Oi. Okay. Tule isi mukaan, ne jutkaan. No, hyvä on. No niin. Voit käydä makaamaan siihen. Siinä on verta! Ei se ole verta. No niin, käyn hakemassa puudutteen. Ei ole mitään hätää. Käyn hakemassa myös pari hoitajaa pitämään kiinni. Hei. No niin, tulkaapas apuhoitajat pitämään hänestä kiinni, kun laitan piikin. Joo. Tuo on jo. Käyn hakemassa sen piikin äkkiä. No niin, pitäkää hänestä kiinni, laitan puudutteen. Eikö se se on se puudute. Eikö se ollenkaan? Eikä hän ollenkaan itke. No niin, otit sen hienosti. Tämän ansiosta saat tulla hakemaan tuolta kanttiinista mitä haluat. Mistä kanttiinista? Ja täältä kahvilasta voit ottaa mitä haluat. Tuo. No sinä voit ottaa sen, kun olit niin hienosti. Oi, miten hienosti sinä olit. Hän ei siis itkenyt ollenkaan. Oi, hyvä. No ihan hiukan. Oi.